Avainmedia. Tervetuloa mukaan matkalle Raamatun halki, pastori Jarmo Makkosen ja Niilo Närhen seurassa. Tämä on Raamatun 66 kirjaa podcast. Joosua on yleisesti pidetty Jeesuksen esikuvana. Mitkä ovat tämän näkemyksen perustelut? No jo Joosuan nimi, niin sehän on oikeastaan sama kantasana kuin Jeesuksen nimi, eli siinä on tällainen yhtymäkohta. Mutta tietysti sitten noin typologisessa mielessä me tulimme Mooseksen kirjojen käsittelyssä siihen, että lakiliitto ei kyennyt viemään ihmisiä luvattuun maahan, eikä kyennyt antamaan sitä hengellistä asemaa, joka Jumala oli varannut heitä varten. Ja sen takia Mooseksenkin piti jäädä Jordanvirran toiselle puolelle. Sen tähden Mooseksen piti jäädä toiselle puolelle Jordanvirtaa. Ja nyt tarvittiin toinen, joka vie tämän kansan siihen asemaan ja siihen luvattuun maahan, jonka Jumala oli varannut heitä varten. Ja tämä on ihan selvä viittaus Kristukseen, Jumalan poikaan, Jeesukseen, joka sitten kykenee antamaan meille sen hengellisen elämän aseman ja viemään meidät perille Jumalan valtakuntaan. Joosuastahan tuli siis Mooseksen seuraaja. Mooses katseli sieltä Jordanin toiselta puolelta Nebon vuorelta tätä luvattua maata, mutta sen pidemmälle hän ei päässyt. Olen muuten itsekin käynyt Jordaniassa katselemassa sieltä ja sieltä tosiaan luvattu maa näkyy. Mutta Joosua tuli Mooseksen jälkeen kansan johtajaksi ja hän oli se henkilö, joka sitten johdatti tämän kansan luvattuun maahan. Mitkä ominaisuudet tekivät Joosuasta sopivan kansanjohtajan näissä erittäin kriittisissä vaiheissa? Nyt ensinnäkin totean, että Joosuahan ei itse ottanut itselleen tätä asemaa, eikä suoritettu myöskään demokraattista kansanäänestystä siitä, että kukas meitä rupeasi nyt johtamaan, vaan Jumala antoi Mooseksen seuraajan, Jumala valmisti hänet. Joosuahan oli erämaavaelluksen aikana osoittautunut Jumalan voitelemaksi sotapäälliköksi, joka oli saanut lukuisia voittoja sen erämaavaelluksen aikana. Nyt kun oli kysymys kansan viemisestä perille luvattuun maahan, niin sanotaan, että Jumala otti Mooseksen henkeä ja antoi sitä Joosualle. Ja lisäksi Jumala vahvisti Joosuan aseman, että hän asetti tämän kansan johtajan tähän tehtävään. Tietysti Joosuan rohkeus, uskollisuus, halu seurata Jumalaa ja hänen tahtoansa niin kuin vahvisti hänen asemansa siinä, mutta viime kädessä oli, että Jumala voiteli hänet enemmän kuin hänen osaveljensä. Hänhän palveli myöskin siellä telttamajassa ja varmaan oli nähtävästi vahva rukouksen mies. Kyllä hän oli varmasti rukouksen mies ja hengenmies kaikilta ominaisuuksiltaan. Aivan. Sanotaan vielä, että hän oli Mooseksen lähimpiä miehiä. No yksi Joosuan kirjan avaintermi on ottaa omaksenne tai haltuunne. Löytyy noin 24 kertaa tämä termi tästä Joosuan kirjasta. Mitä tämä mielestäsi kertoo tästä kohteena olevasta kirjasta? Minusta se on vahva uskonkirja. Siellä sanotaan näin, että jokainen paikka, mihin jalkasi laitat, se maa on oleva sinun. Eli Jumala ei koskaan toiminut näin, että hän antoi ensin ihmeen ja sanoi, että seuratkaa sitten tätä. Vaan hän sanoi, että tehkää näin, antoi sanansa, kehoituksensa ja kun he tekivät, he näkivät, että se toteutui. Siksi minusta Joosuan kirja erittäin voimakkaalla tavalla opettaa meitä luottamaan Jumalaan ja hänen sanaansa. Nyt luvatun maan valloitus on tietysti tämän Joosuan kirjan keskeisin aihe. Jos me ajattelemme esikuvaopin kannalta, niin mitä, Jarmo, sinun mielestäsi tämä luvattu maa kuvaa? Onko siinä eri
tasoja. Kyllä mä näen tässä selvästi niin kuin kaksi eri, tai tietysti voidaan sanoa, että kolmekin eri näkökulmaa. Fyysisesti se oli se maa, jonka he menivät valtaamaan ja ottamaan haltuunsa. Niin kun me puhumme esikuvaopista, niin nämä vanhan testamentin kertomukset kuitenkin konkreettisesti tapahtuivat. Ne tapahtuivat, että ne eivät ole vain pelkästään typologia tai esikuva, vaan se on ihan elävää historiaa. Aivan. Ja historian kautta Jumala haluaa puhua meille, että näin tämä asia toimii. Ja toinen näkökulma on juuri tämä hengellinen asema, joka me otamme vastaan. Uskon kautta me omistamme kaiken sen, mikä meille on luvattu. Ja sitten kun me uskossa sen omistamme, saamme kokea sen myöskin todeksi. Ja sitten seuraava näkökulma on se, että tämä kertoo meille siitä luvatusta maasta, johon Jeesus meidät lopulta vie, joka on sitten taivaallisissa. Nyt monet Raamatun tutkijat ja selittäjät haluavat nähdä, että tietyillä vanhan testamentin kirjoilla on omat vastineensa täällä Uuden testamentin kirjojen joukossa. Ja monet ovat sitä mieltä, että Joosuan kirja tai Uuden testamentin puolella Efesolaiskirje on niin kuin melkeinpä kaksonen tämän Joosuan kirjan kanssa. Jatko sinä tämän näkemyksen? Kyllä, koska näin Efesolaiskirjeenkin kohdalta, samoin myöskin oikeastaan kaikkien muidenkin Paavalin kirjeiden kohdalta, mutta tietysti Efesolaiskirja ehkä voimakkaammin kuvaa sitä, että omistakaa, niin se on teidän. Jos mä nyt ajattelen esimerkiksi uskoon tulemista ja kysymystä, että olenko minä Jumalan lapsi. Voin historiasta sanoa, että on tiettyjä asioita koettu, mutta sitten kun tänä päivänä tuntuu niin kurjalta ja ahdistavalta, niin huomaan, että se vanha kehno istuu mun olkapäälleni ja sanon, että kuule, et sinä nyt taida oikein Jumalan lapsi ollakaan. Mulla ei ole mitään muuta keinoa muuta kuin ottaa vastaan uskon kautta se, mikä on kirjoitettu, niin se on niin ja aamen. Ja mä voin sanoa omalle epäuskoiselle sydämelleni, että Jumala on sovittanut minut Kristuksen kautta itsensä kanssa ja antanut minulle minun syntini anteeksi. Ja nyt minä olen Jumalan lapsi ja mun on uskossa se omistettava. Ja sanottava tunteilleni, jos tänään olette tässä tilassa, huomenna voitte olla jo toisessa, mutta mun asemani ei ole miksikään muuttunut. Usko on se väline, jolla mä otan vastaan tämän. Nyt kun Joosuan johdolla kansa valmistautui ottamaan haltuunsa tai valtaamaan tämän luvatun maan, niin heti kättelyssä, aivan kuin eräänlaisena koetuksena tai voisiko sanoa melkein masentavana elementtinä, he joutuivat kohtaamaan kaksi suurta estettä. Toinen oli kuohuva Jordanin virta, joka kerrotaan oli vielä elonleikkua aika, se oli kuohunut yli äyräittensä, eihän tosta virrasta tämmöistä porukkaa millään viedä läpi. Ja sitten toinen siellä toisella puolella oli Jerikon kaupunki, joka oli tiiviisti sulkenut porttinsa. Mistä tämä, Jarmo Makkonen, sinulle kertoo? No, mä näen useampiakin näkökulmia. Ensiksikin ajattelen, että tämä Jordan virta, jonka yli me käymme, niin Raamattuhan käyttää käytämme hyvin usein Jordan virrasta tällaista kuvaa kuin kuoleman virta. Kun kansa astui tähän Jordan virtaan, niin ensimmäisenä piti mennä liitonarkki pappien kantamana. Ja kun liitonarkki astui sinne Jordan virtaan, niin se halkesi ylhäältä, juoksu loppui ja tuli kuivaa tilalle. Jos mä ajattelen hetkeä, jolloin me kuolemme, jolloin me käymme kuoleman virran yli, millä tavalla meidän täytyisi astua kuoleman virtaan? Sanotaan, kyllä Jumala, minä olen aika hyvän elämän elänyt ja kai se riittää sinun edessäsi. Todetaan, että ei aukea. Mutta silloin kun mä astun, sanon, että armo istui liiton arkki, joka Raamatun esikuvien mukaan viittaa Kristukseen. Hän on minulle tien raivannut, häneen minä turvaan, hänen seurassaan mä astun yli ja häneen luottaen, niin huomaan, että kuoleman virta halkeaa mun edessä. Eli Kristus astui kuolemaan ennen meitä ja voitti kuolemaan meidän puolestamme. Kyllä näin tämän. Jotkut ovat nähneet tässä myöskin kasteen vertauskuvan.
Eli kun ihminen tulee uskoon, niin siinä on tällainen kasteen vertauskuva, mutta sitten kun tulee tämä Jerikon muurit, niin mä huomaan ensimmäinen asia, joka alkaa kauhistuttaa uskoon tulemisen jälkeen on nämä epäuskon mielettömät muurit. Niitä on erilaisia. Mun järkeni asettaa kysymyksiä, mun tunne-elämäni asettaa kysymyksiä ja mä totean niin, että miten mä voin selvitä tästä. Silloin alkaa taistelu uskon ja epäuskon välillä. Kierretään tätä Jerikon muuria. Niin, jos katsellaan näitä Jerikon muureja, niin nämähän murtuivat sitten, kun niiden ympärillä oli kuljettu 7 päivää ja siellä sitten 7. päivänä piti kulkea 7 kertaa. He nousivat varhain aamulla ja 7 kierrosta ja sitten kun puhallettiin pasunoihin, niin nämä muurit tuli alas. Onko niin, jotkut ihmiset, jotkut kristityt tänä päivänä haluavat matkia tätä ainutkertaista tapahtumaa ja he ajattelevat, että jos heidän pitäisi esimerkiksi joku alue valloittaa, pitäisi ostaa joku tontti tai saada joku kiinteistö niin kuin johonkin kristilliseen toimintaan, niin he lähtevät kiertämään sitä tonttia tai kiinteistöä 7 kertaa tai kuinka monta kertaa kiertänevät ja ajattelevat, että siinä olisi sitten erityistä puhtia ja voimaa, jolla tämä alue voidaan valloittaa. Jarmo, onko tämä sinun mielestäsi järkevää toimintaa? No ainakin hauskalta kuulostavaa. Muistan, meillä oli Tampereella eräs tällainen suuri tapahtuma, yhteiskristillinen tapahtuma, niin eräs henkilö sanoi, että minä lennän lentokoneella ja teen Tampereen kaupungin ylle ristinmerkin, niin sillä tavalla me valloitamme tämän kaupungin Herralle. No enemmän minua hymyilyttää tällainen toiminta, mutta toisaalta ajattelen myöskin sitten näin, että kun tällaista tehdään, niin se ulkonainen toimi, mitä siinä tehdään, ei suinkaan ole se itse asian tärkein olemus, vaan se rukous, joka tähän liittyy. Ja silloin rukouskävelyt ja muut tämän kaltaiset, niin ne voivat olla hyvinkin hyödyllisiä. Silloin me rukoilemme tämän kaupungin puolesta tai yritämme tällä tavalla edistää Jumalan valtakunnan työtä. Ja rukous ei koskaan eikä missään muodossa ole ollut turha. Mutta se, että tarvitseeko ja vaatiiko se tällaista toimintaa, niin minä en oikein siihen jaksa sillä tavalla syttyä. Niin ja kuitenkin monissa näissä tämän tyyppisissä tapahtumissa Raamatussa, nehän tehtiin nimenomaan Jumalan käskystä ja ne oli sitä tilannetta varten. Kyllä, ja Jumalan käskyt ovat joskus hyvin outoja. Ajattelen nyt esimerkiksi Jeesusta, kun hän on sokean miehen edessä ja Jeesus sylkee maahan, tekee hiekasta tahtaan, sivelee miehen silmiä ja sanoo mene ja peseydy, niin saat palata näkevänä. Niin minusta tuntuu, että mitä tässä oikein tapahtuu? Onko tässä jotain lääketieteellistä juttua menossa? Onko siinä maaperässä jotakin sellaista hivenaineita tai muita tällaisia? Ja järki yrittää ruveta selittämään. Enemmän on kysymyksessä silloin Jumalan kuuliaisuudesta, Jumalan uskomisesta, että vaikka hän joskus antaisi aika hullujakin asioita tehtäväksi, jos olemme varmoja siitä, että tämä tulee Jumalalta, niin sitä voidaan tietysti kokeilla, mutta kyllä silloin täytyisi olla hyvin erikoinen ilmestys sille asialle, että en minä kaikenlaisiin hullutuksiin muuten ihmisiä tahdo kehottaa, mutta minun oma isäni, joka oli tällainen vanhan kansan saarnaaja, niin kun hän puhui tästä Jerikon muurien kiertämisestä, niin hän sovelsi sen tähän tapaan, että Jumala antoi heille luvan vaan niin kuin kulkea niiden muurien ympäri ja ottaa vähän niin kuin tämmöinen pieni lenkki, että ruokahalu pysyisi hyvänä. Mulla on tästä hyvä esimerkki. Eräs henkilö tuolla Etelä-Pohjanmaalla, vanha mies. Hän oli yksinkertainen uskossaan. Hänen vaimonsa jalkaan tuli niin paha issias vaiva, että vaimo ei päässyt ylös sängystä. Ja
tämä veli sitten lukee Raamattua ja totesi, että Jerikoa kierrettiin 7 vuorokautta ja niin hän sanoi vaimolle, että nyt meidän on kierrettävä tätä taloa 7 kertaa ja he kiersivät 7 kertaa tätä taloa ja sanoi, että vaimo, että kun ensimmäisen kerran mentiin, niin hän ulvoi kivusta, mutta 7. kerran jälkeen hän oli täysin terve. Kuinkahan paljon siinä oli yliluonnollista, saattoi se harjoituskin siinä vähän auttaa, mutta Jumala toimii monella tapaa meidän elämässä. Nyt Herra antoi mielenkiintoisen käskyn kansalle tai sotajoukolle, kun ne kiertelivät näitä muureja. Sanottiin, että suu kiinni, ette saa puhua sanaakaan. Ja jotkut ovat tässä nähneet taustalla sen, että saattaa olla, että porukka olisi alkanut siinä epäuskossa kritisoimaan Joosua ja Jumalaa, että ihan hulluahan tässä nyt vaan on kierrellä, mitään ei tapahdu. Mitä sinä ajattelet tästä? No voi olla näinkin, koska meidän puheethan ne aina synnyttävät jotakin ympäristössämme. Mä luulen, että ehkä enemmän kansa hiljennettiin sydämen rukoukseen, sillä niin järjettömältä kun se tuntuu, että me kierrämme suurta kaupunkia kansana 7 kertaa, 7 päivänä ja 7. päivänä 7 kertaa, niin jos järjellä ajattelee sitä, niin kenen usko riittäisi siihen? Ainoa tapa oli mielestäni se, että kansa hiljennettiin niin, että yksilö yksilöltä olivat Jumalan edessä ja sanoivat, että Herra, jos et sinä meitä auta, niin hukka meidät perii. Mä luulen, että ehkä siinä enemmän johdatettiin ihmisiä rukoukseen kuin vain siihen, että tuppisuuna vaellettiin. Ja tähän tilanteeseenhan me ajaudumme monta kertaa omien jerikoittemme edessä omassa elämässä. Me tulemme täysin riippuvaisiksi Jumalasta ja rukouksesta. Joo. Ja oikeastaan kun kysytään, että minkä tähden länsimaissa niin vähän koetaan Jumalan ihmeitä, kun kuulemme näissä alikehittyneissä maissa merkillisiä Jumalan tekoja, niin ehkä se johtuu juuri siitä, että meillä on kaikki niin hyvin, me emme paljon tarvitsekaan Jumalan asioihin puuttumista. Nyt siellä on mielenkiintoinen yksityiskohta, kun me katselemme tätä Jerikon valloitusta. Ennen kuin se Jeriko valloitettiin, Joosua lähetti sinne 2 vakojaa ja he päätyivät erään mielenkiintoisen henkilön majataloon tai taloon. Häntä kutsutaan Porto Rahabiksi, nainen, joka piti tämmöistä majataloa. Ja kun sitten Jerikon kuningas sai kuulla heistä, niin tämä nainen teki heille palveluksen, peitti heidät kaivoonsa, piilotti kaivoon ja taka-ajajat lähtivät pois. Ja hänelle annettiin sitten tälle Rahabille merkillinen lupaus, että kun tämä kaupunki valloitetaan, niin sinut ja perhekuntasi pelastetaan. Mutta siellä oli yksi erikoinen ehto. Niiden piti sitoa semmoinen punainen vaatekappale tai lanka sinne ikkunaan. Ja sitten kun Joosuan armeijat vallottaisiin, niin siitä he tietäisivät, missä tämä Rahab perheineen oleskelee. Mistä tämä meille puhuu? No, minusta se on jälleen kaunis kuva meidän pelastuksesta, johon hebrealaiskirjeen kirjoittaja viittaa. Se oli uskon teko, tuhon tuomittu kaupunki. Odotti vain sitä päivää, jolloin se tuhoutuu. Miten yksilöihminen voi pelastua tämmöisen tuhon keskeltä? Uskomalla Jumalan suunnitelman, Jumalan ilmoituksen ja toteuttamalla sen. Ja sen tähden tämä punainen nauha viittaa samalla tavalla Jeesuksen Kristuksen uhriin kuin yleensä koko vanhan testamentin aikana oleva tämä punainen veri viittaa. Ja tähän Rahab luotti ja hebrealaiskirjeen kirjoittaja mainitsee, että tämä oli se uskon teko ja hänet säästettiin. Ja minusta tämä on upea kuva meille tämän päivän ihmisille, että tämä maailma ja sen muoto on Raamatun mukaan tuhoutumassa. Miten voimme pelastua? Eikö se ole mahtavaa, Jarmo, kun ajattelee tätä Porto Rahabia, hän elää siellä tuhon tuomitussa kaupungissa tai Damokleen miekka lepää sen kaupungin yllä. Hän on itse ehkä Portolan jonkunlainen äitihahmo ja itsekin varmasti harjoittanut prostituutiota. Jumala ottaa ja pelastaa hänet ja tekee hänestä Jeesuksen esiäidin. Joo.
Tämä minusta on koko Raamatussa semmoinen erittäin hieno niin kuin kuva. Me löydetään monta vastaavanlaista tapausta, että se mikä ihmismitan ja ihmismielen mukaan on tuhottu ja romuksi mennyt, sen mikä ei enää mitään ole, sen Jumala ottaa ja tekee ehjäksi, nostaa ruhtinaitten ja ruhtinattarien rinnalle. Niin se on jotain niin käsittämätöntä tämä Jumalan laupeus ihmiskuntaa kohtaan. Ja tässä mielessä onkin erittäin mielenkiintoista lukea myöskin Jeesuksen sukuluetteloita, koska siellä näkee, kuinka Jumalan pelastussuunnitelmaan kaiken kaltaiset ihmiset on sisällytetty. Kyllä, siellä on porttoja, siellä on aviorikkoja ja siellä on vaikka minkälaista. Siellä on. Niin kuin kuvailee aika hyvin, mitä me itsessämme olemme. Joo. Palaan vielä takaisin tähän Jordanin virran ylitykseen, niin siinähän oli niin kuin totesit, pappien piti liitonarkkua kantain astua ensin sinne rantavetikkoon ja kun he laskivat jalkansa siihen rantaveteen, niin silloin vedet jakautuivat tai siellä yläjuoksulla lakkasi niin kuin vesi tulemasta ja kuivin jaloin kansa menee ylitse luvattuun maahan. Näetkö sinä, Jarmo, että meidän uskovien elämä on useinkin juuri tämänkaltaista uskossa vaeltamista, että me joudumme tekemään ratkaisuja ja päätöksiä, jota meidän aistimme eivät meille edes kerro? Joo, oikeastaan koko uskon ilmoitushan on juuri tätä. Jumala antaa ilmoituksen, me omistamme sen, niin se on teille tuleva, sanotaan Raamatussa. Kaikki hengelliset asiat on näin. Jos me ajatellaan näin, että mun pitäisi ne jotenkin tunteen kautta tai ymmärryksen kautta löytää, niin mä sanon, että ihmisjärki ja ihmiselämä on niin horjuvaista, että ei löydä kiinnekohtaa. Mutta kun luen Jumalan sanaa, uskon sen ja toimin sen mukaan, niin huomaan, että se toimii ja elää. Näin se on aina. Ei yhtään ainutta ihmettä ei löydy Raamatussa, että Jumala olisi sanonut, minä teen sinulle ihmeen ja sinä saat iloita siitä ja sitten tottelet sitä sen jälkeen, vaan ensiksi ilmoitus menee ja teen niin ja huomaat, että näin tapahtui. Eikä käynyt Israelin kansan kohdallakaan, että joo, nyt Jumala meille lupasi luvatun maan, niin mehän jäädään tässä olottelemaan jotain karismaattista tuulenpuuskaa, joka heittää meidät Jordanin yli ja sitten laskuvarjolla laskeudutaan Jerikon kaupunkiin. Piti itse ottaa niitä uskon askeleita. Juuri näin. Ja näin, ja se on meidänkin elämässämme. Nyt Joosuan johdolla sitten lähdettiin valloittamaan tätä maata ja kirja kertoo meille, että suuri määrä kaupunkeja ja kuninkaita kukistettiin. Kokonaista 31 kuningasta joutui tämän valloituksen kohteeksi, mutta Israel oppi siellä matkalla myöskin kovan läksyn siitä, että niin kuin sanotaan, ei voi lähteä soitellen sotaan. Pieni kaupunki, Jerikon jälkeen mitätön Ain kaupunki, kansa lähtee sinne ja kokeekin yllättäen karvaan tappion. Useita sotilaita kuolee, Joosua polvillaan Jumalan edessä huutamassa, miksi Herra sallit meille käydä näin. Ja Jumala sitten paljastaa, että joku on rikkonut, tehnyt syntiä siellä Israelin leirissä ja sen takia Jumala on joutunut ottamaan siunauksensa pois. Nyt kysymys, Jarmo, joka varmaan monia ihmisiä askarruttaa. Miten on mahdollista, että yhden ihmisen synti voi viedä kokonaiselta kansalta siunauksen pois? Se onkin valtavan iso kysymys. Sanon niin, että periaatteessa sanotaan hebrealaiskirjassa ja roomalaiskirjassa sanotaan näin, yhden kautta synti tuli maailmaan. Yhden ihmisen teot ja tällainen voi viedä siunauksen ja avata sellaisille voimille tietysti portit, jotka vievät sitten loppujen lopuksi koko kansan tuhoon. Niin Aakanhan oli ottanut hopeita ja pukuja, joita hänen ei olisi ollut lupa ottaa saaliksi ja pannut ne jemmaan sinne telttansa alle. Joo. Tietysti tässä on sitten sellaisia kysymyksiä, joihin oikeastaan on aika
vastata, että en ihan lopullisesti osaa sanoa, että mistä se johtuu, että yhden ihmisen synti voisi näin olla. Siellä Jaakobin kohdalla hänen vaimonsa otti myöskin aikoinaan kotiin jumalat ja alkoi niitä palvomaan. Israelin kansassa oli tällaisia ihmisiä, jotka halusi palvella koko sydämisesti Jumalaa, mutta sitten oli niitä, jotka ottivat kaikenlaisia epäjumalia ja tavallaan pidättivät sillä sitten Jumalan siunauksia. Minusta tämä niin kuin ennen muuta pitäisi puhua siitä, että jokainen, joka lähtee Jumalan valtakuntaan ja Herraa seuraamaan, niin hänen pitäisi olla rehellinen aidosti sydämestänsä mukana. Muuten tuottaa itselleen vahingon ja voi tuottaa perheelleen vahingon ja jopa Jumalan valtakunnalle. Minusta on erittäin murheellista se, että esimerkiksi sananjulistajat, jotka ovat palvelleet Jumalan valtakunnassa ja sitten he lankeavat johonkin tällaiseen julkiseen asiaan, niin siinä koituu erittäin paljon murhetta koko Jumalan valtakunnan työllä. Nyt joskus kuulee julistettavan uudenkin liiton seurakunnalle, että käytetään nimenomaan tätä Ain-kaupungin tappiota ja Aakanin syntiä ja joskus kuulee, niin kuin sanoin, julistettavan, että jos sinä teet syntiä, niin se voi olla, että Jumala sitten ottaa siunauksensa pois koko seurakunnan yltä. Mitä ajattelet tämmöisestä sovelluksesta? No, mä en oikein usko sitä, koska me yksilöinä vaellamme Jumalan valtakunnassa ja Jumalan opetuslapsina. Ja sitten jos ajattelen sitä, että onko meidän keskuudessamme yhtään synnitöntä, ja totean, että en minä ole ainakaan löytänyt sellaista. Enemmän se on niin kuin sovituksessa elämistä, mutta sanon, että Jumalan seurakunnassa pitäisi aina olla Jumalan kunnioitus niin korkealla tasolla, että ihmiset tajuavat, että minä en elä joidenkin valvovien kristittyjen silmien alla, vaan mä elän kaikkivaltiaan Jumalan silmien alla. Ja hänelle mun täytyy tehdä tili, että en mä usko, että yhden ihmisen synti voi viedä koko seurakunnalta siunauksen. Paavali ei esimerkiksi viittaa missään kohden kirjeissään, vaikka hän joutuu puuttumaan sellaisenkin asiaan, että joku pitää isänsä vaimoa puolisonansa, niin ei hän siinä sano, että nyt koko seurakunta on menettänyt tässä siunauksen, vaan kehottaa tätä yksilöä parannukseen. Joo, ja varmasti tämän tapauksen kautta Jumala halusi Israelin kansalle alleviivata juuri tätä kuuliaisuuden merkitystä ja tärkeyttä. Ja myöskin siinä näen tämän, että nyt meillä on Jumalan lapsina niin kuin, kaksi sellaista niin kuin, ongelmaa. Yhtäältä on se ongelma, että me haluaisimme mennä voimakkaasti eteenpäin omien ajatusten ja vähän niin kuin lihan pullistellen. Toisaalta emme haluaisi millään mennä silloin, kun Jumala sanoo, että nyt menkää. Hengellistä elämää kasvattaa meidän kaikkivaltias Jumalamme. Hän vie meitä eteenpäin. Tässä ei lihan pullistelu auta, ei omat juoksut auta. Ja sitten myöskään se, että silloin kun Jumala vie meitä eteenpäin ja sanoo, että tässä on nyt seuraava vaihe sinun elämässäsi, niin emme me voi siitä jarruttaa. Hän vie meidät siihen tilanteeseen ja se on niin kuin hän sanoo opetuslapsille, nyt mennään merelle. Ei mennä, Herra, siellä on sellainen mieli tuulen ala. Mennään. Sitten oli myrsky ja siellä opetettiin jotakin. Avainmedia.